Nyt meidän tarkoitus olisi tässä leikata tuota Lunalta eka kertaa kynnet. Ja me katsottiin siis kaikki ammattilaisten videot. Ja me saatiin eilen kasvattajalta vinkki, että jos kastelee vähän tuota karvaa tassusta, niin sit saa sen syrjään niin pyyhkästyä ja helpompi sit löytää se kynsi. Tässähän on Lunalla on just tämmönen villiviikari vaihe tässä. Että en tiedä, tuleeko tästä kynsileikkusta mitään. Ja pahasti näyttää siltä, että tämän hetken vinkki on sit se, että kannattaakin odottaa, että tämä koira on siis väsynyt ja laittaa nukkumaan. Että ainakaan minä en saa tältä välttämättä leikattua yhtään kynttä. Mutta katsotaas nyt, ei, tästä ei tule nyt mitään. Eli tää on hyvä kynsienleikkuu video, että tämmöstä tää on tää koiranpennun kynsienleikkuu. Me täytyy ottaa tähän väsähtää ja yrittää uudestaan. No niin, moikka! Nyt Luna on kulkaa tarpeeksi väsynyt, nyt se ei voi laittaa mulle enää vastaan. Niin mä otin sen tähän mun kainaloon, hän nukahtaa pätkäytti ja nyt otetaan uusi yritys Lunan kynsien kesyttämiseksi. Tosiaan se meidän kasvattaja, koiran kasvattaja neuvoo, että nämä on hyvät nämä tämmöiset ihmisten kynsisakset tähän vauva-aikaan. Ja saatiin vielä vinkki, että voisi kastella nämä karvat, niin saa työnnettyä syrjään. Mutta nyt kun Luna on noin väsyksissä ja nukkuu, niin en viitti alkaa sitten kastelemaan noita sen kummemmin. Näitä tassuja, vaan antaa hänen nyt tuossa olla. Ja me saatiin, kun saatiinkin, niin kuulkaa yksi kynsi tuosta leikattua. Katsotaanpa, mitä hän sanoo seuraavaan kynteen. Niin ehkä tää tästä kuulkaa vielä. On tää jotenkin siis niinku kuumottavaa hommaa, että... Ui, katon! Ja kumpi tässä pelkää enemmän, tää koiranriepu vai kuin minä? Mutta jos me saadaan näin 20 leikattua aina kerralla, niin ehkä ne on tänä vuonna joskus leikattu nääkin. Vai mitä sen on ollut? Mennään pieniin askeliin. Tää on kyllä niin väsyksiä tää mössykkä, että kohta me jatketaan. Kyllä tää vielä tästä. Tilatkaa meidän kanava ja näette seuraava yrityksen. Ja mukavaa päivän jatkoa. Me jatketaan ihan justi. Tää on niin töttöröä tää vauva.